huomenta ja hyvät sunnuntaiaamu. Näin se sunnuntaiaamu lähtee tosta käyntiin ja vähän on tällaista pilvistä. Koko yö oikeastaan rapsutteli vettä vissiin, mutta ei se sitä kovaa ukoilmaa tehnytkään. Mutta se päivä tästä lähde käyntiin, etsitään joku leipomo ja otetaan tuoreet croissantit ja vielä kerran yhdet aamukahvit, niin kyllä se siitä sitten lähtee. Tunti tässä jo ajeltu sitten tuolta alas ja seuraavaan paikkaan etittiin tuossa leipomosta croissantteja, mutta eihän niistä mistään mitään saanut, oli taas saa farssi, että mutta muffinsit. No on melkein kuin croissantit. No. Jäätävä vesisade ja kiva noilla pyöräilijöillä tuolla mennä, mutta eiköhän se tästä. Aina ei voi aurinko paistaa, mutta juodaan nämä aamukahvit uudestaan tässä nyt, kun se aamun leipä oli niin saks, mutta joo, kyllä nyt on niin sumusta. Katsotaan, saadaanko mitään. Vettä sataa ja sumua on pyöräilijöitä on ihan perkeleesti. Olisi komea lennättää kopteriin nyt täällä, mutta valitettavasti nyt ripottaa sen verran vettä ja on sumusta, ei ole järkeä. Täällä 2115 metriä muiden pyöräilijöiden kanssa sitten hymeri. Eihän tässä muuta ollutkaan kuin tässä reitissä, kun helvetinmoinen kasa pyöräilijöitä ja sitten meidän hymeri. Täällä on pyöräilijöiden pyhäinvaelluskohde. Meikäläisestä polkee tätä ylös. Ymmärin, konekin huutaa, tuossa hoosianna tullut tähän korkeuteen. No nyt mennään sitten 2000 metriä alaspäin pakotetulla kakkosella, eli ei anneta nostaa vaihdetta ylös ja jarrulla välillä avittaa, mutta kyllä tuntuu vauhti kiihtyvä silti. Joo, se on tosiaan sadepäivä, niin mitäs sitä sitten pääsee meikäläinenkin sisäruokintaa tässä näin, niin täällä välipala evästä, kun pujettelitaan noita vuoren rinteitä ylös alas. Niin. Joo, senhän tietää siitä, että auto ei ole suorassa, kun munakas on vinossa. En tiedä, voiko tätä nytten syödä sitten, mutta tämä on aina testi, että jos auto on suorassa, niin munakaskin on vatupassissa. Nytkö ei voi kuvata dronella ulkona, kun vettä sataa, niin kuvataan sitten tässä tätä munakkaan tekemistä. Onhan tämä yhtä mielenkiintoista. Taas vaihteeksi vesihuoltoa, 3 euroa maksoi taas tällainen digitaalinen systeemi, on tunnistimet, valot ja koodit ja kaikki. Reitti veikin näköjään pikaisesti myös vielä Espanjan puolelle, mutta se on aina kiva, kun toi maa vaihtuu, niin sit se tulee aina se, sen tietää siitä aina, kun toi kännykkä kilahtaa ja Elisa, ystävämme, lähettää meille tekstiviestin, että tervetuloa Espanjaan, täällä puhut ja surffaat ja puhut. Näin, tästähän sen tietää, että maa vaihtuu. Tuli tankattuakin espanjalaista dieseliä ja hinta vain tippuu, se oli 1,44. Joo, sunnuntai-ilta tässä on yli 8 jo, oli pitkä ajopäivä. Paljon oli pelkkää mutkaa, mäkeä ylös, mäkeä alas, mäkeä ylös, mutkaa. Ja vettäkin sato koko päivä, että nyt vasta loppu vesisade. Tästä on sellainen 100 kilometriä Andorraa. Me ollaan Espanjan puolella, ei tästä nyt Ranskaa kakko, varmaan parikymmentä kilometriä. Ja tällaiseen pieneen puskaparkkiin sitten löydettiin. Alkoi olla jo vähän energiat vähissä, mutta tämä sunnuntai alkaisi varmaan olla, että tässä paketissa tosiaan meillä laittaa. Tai käytän koirat tuossa vielä iltalenkillä, on syöty
ei tarvitse tänään edes editoi mitään. Tanja tuossa ihmettelee kans jotain, kattelee nettiinkö. Ihme kyllä, täällä toimii nyt netti. On ollut kyllä huonosti nettiä tarjolla näissä meidän majoituksissa. Eikä tässä sitten muuta täältä Puskaparkista kuin, että sunnuntai loppuu tähän ja aamulla maanantaita sitten jatketaan kohti Andorraa. Se on öitä. Huomenta täältä Espanjan Pyreneeltä, Ranskan rajalta Andorraa 100 kilometriä. Maanantai aamu. Fasiliteetit tässä Puskassa ei nyt kummoset oo. Lenkkeilymaastot ei ihmeelliset. Joo, tosiaan me jatketaan sinne Andorraan päin ja mulla on tossa yksi sellainen vähän vaativampi reitti. Katsotaan, pystyykö sen tuolla autolla ajaa sitten. Tämä reitti alkaa ole ajettu. Olisiko toi ollut joku 55 kilsaa kaikkineessa? Vissi jotain T-reittiäkin osittain, prätkiä tuli ja muutama auto. En suosittele missään nimessä pelkällä etuvedolla. Vaatii maavaraa, vaatii nelivetoa, sen verran pahoja paikkoja. Nyt oli vielä suhteellisen kuivaa, niin pääsi kohtuu hyvin. Mutta maisemat aivan jäätävä hienot. Me aletaan olla Andorran puolella tässä Pyreneillä. Ja älä mene sinne jyrkänteelle. Auto toimi hyvin. Kyllä toi hyvä auto, aito neliveto on. Kyllä helvetin hyvin pääsee sitten. On ajamisarvoinen reitti, jos täällä päin nelivedolla liikkuu tai prätkällä. Näin, nyt tultiinkin sitten saman tien tuosta, kun äsken pysähdyttiin ja kuvailin, niin Andorran puolelle. Ja täällähän nyt sitten ei nää EU-roaming-hinnat toimikkaan, niin ei vitti ihan älyttömästi nettiä käyttää. Niin katsotaan, milloin lataan sitten videon. Nyt on halpaa diisseli Andorrassa. 128, on kyllä. Silmälepää ja palvelukin vielä. Rouva tuli sisältä tankkaa, laittaa pistoolin kiinni eikä tarvi. No, tää on tän matkan halvi, 128, ei oo muualla näin halpaa. Täällä ollaan Andorras nyt. Tällä kävelykadulla vettä alkoi sataa mukavasti, kun päästiin tuohon matkaparkkiin. Se matkaparkki on ihan tuossa keskustassa. Täällä on Andorra-kirjaimet.
Tultiin ihan ihmisten ilmoille syömään kaupunkiin. Lohta ja raneja. Pizzatuomio jatkuu. Täältäkin olisi saanut pizzaa vasta 6 jälkeen. Ei lähde uuni päälle ennen 6. Tai ei voi mitään. Näillä mennään. Joo, tää matkaparkki on kyllä tässä aivan keskustassa, että 200 metriä kävelymatkaa tuohon kävelykadun alkuun. Ja saa nähdä kauanko tääkin parkki tässä on. Ei tää nyt kauheasti sitten tuota verrattuna noihin vieressä oleviin kerrostaloihin tää maaplantti. Nähä. 40 yö, eli on kallis, mutta jos vertaa, että ollaan 200 metriä keskustasta, niin ei sitä nyt voi vitosella saadakaan.